käydään ensin ne perusteet läpi ja sitten otetaan tuolla lopussa muutamia esimerkkejä ja koitetaan vielä sinne loppupuolelle jättää sitten pikkusen, jos tulee kysymyksiä, niin että keretäänkö käymään niitä sitten läpi. Ihan ensimmäisenä otin tähän aivan niin kuin perusasioita, että mistä on kysymys. Eli metsäkatoasetus, tämähän perustuu EUn asetukseen. EUn asetustyyppinen lainsäädäntö on voimassa ja sille on asetettu aika tuommoinen lennokaskin tai tuommoinen hyvin tavoitteellinen tarkoitus, eli edistää maailmanlaajuisen metsäkadon vähentämistä ja vähentää unionin osuutta kasvihuonekaasupäästöjä ja maailmanlaajuisen luonnon monimuotoisuuden köyhtymisestä. Tämmöinen tavoite kun on asetettu, niin sillä käytännössä tarkoitetaan sitä, että koko maailmanlaajuista metsäkatoa pyritään torjumaan. No, mitä se käytännössä tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että tässä asetuksessa mainittuja tuotteita, joita katsotaan tuossa kohta seuraavalla kalvolla, niin niitä ei ole saanut tuottaa sillä tavalla, että se on aiheuttanut metsäkatoa tai metsien tilojen heikkenemistä. Ja siinä on 5 vuodeksi asetettu 2020 sen loppu, eli sen jälkeen tapahtuvat muutokset on sitten niitä, joita tällä asetuksella on pyritty estämään. Tavoitteena tämä asetus on viedä kansalliseen lainsäädäntöön lakina. Tällä hetkellä se on vielä hallituksen esityksen tasolla. Sen valmistelu on käynnissä ja hyvin pitkälle se hallituksen esitys on valmis, mutta se ei tosiaan vielä ole kansallisessa lainsäädännössä, se ei vielä tällä hetkellä ole. Eli tämän tiedot, mitä tässä tällä hetkellä on, niin perustuu tuohon asetustekstiin plus sitten myös tuon hallituksen esityksen luonnokseen. No, mitä tämä niin kuin käytännössä tarkoittaa? Lyhyesti se tarkoittaa sitä, että toimijoilla on vastuu ja velvollisuus niiden tuotantoketjujen varmistamiseksi. Eli se termi, mitä tuolla asetuksessa käytetään, on asianmukainen huolellisuus. Eli toimijan on oltava selvillä siitä, että mitä heidän tuotteet, millä tavalla ne on tuotettu ja aiheuttaako ne metsäkatoa. Ja semmoinen on hyvä huomata, tuohon viimeiselle riville on kirjannut sen, että se niin kuin tiedetään, että suurimmat metsäkatoriskit on jossakin muualla kuin EU-alueella. Ne on käytännössä tuolla Väli-Amerikan, Etelä-Amerikan puolella, mutta myös muualla. Mutta käytännössä kansainvälisten kauppasääntöjen velvoittamana, niin samoja velvoitteita on tietysti noudatettava EU-alueella, kuin mitä velvoitteita asetetaan sitten muille. No, mitä tuotteita asetus koskee? Se on hyvin yksiselitteisesti määritelty siellä asetustekstissä. Asetus koskee soijaa, öljypalmua, kahvia, kaakaota, kumia, naudanlihaa sekä puuta. Eli asetus on määritellyt hyvin tarkasti ne tuotteet, joita se koskee. Se on siinä mielessä hyvä, että siellä niin kuin semmoista tulkinnanvaraa juurikaan ei ole. No, mitä sitten se tarkoittaa näille tuotteille, asetuksessa luetellut tuotteille? Siellä on käytännössä edellytetty, että se rajapinta on siinä vaiheessa, kun näitä tuotteita tuodaan markkinoille. Eli markkinoille tuotavat tuotteet, 1, ei saa aiheuttaa metsäkatoa. Sitten siellä on velvoite, että ne on tuotettava tuotantomaan lainsäädännön mukaisesti. Eli asetus ei erittele sitä, että millä tavalla ne on tuotettu, mutta kuitenkin se tuotannon on oltava sen tuotantomaan lainsäädännön mukainen. Ja sitten se konkreettisin niin kuin tekninen seikka, mitä tämä asetus edellyttää, on se, että niistä on tehty tämmöinen due diligence-vakuutus komissio EUDR-järjestelmään. Eli että niille on saatu tämmöinen niin sanottu DD-vakuutusnumero. No sitten se, että millä tavalla niin kuin ensimmäisenä on pääteltävä se, että koskeeko tämä jotakin tiettyä tuotetta. Ja siinä suhteessa tämä asetus on niin kuin hyvä, koska siellä on tarkka listaus. Se on niin sanottu asetuksen liite 1, jossa on lueteltu ne
tuotteet hyvin yksiselitteisesti, jotka ovat asetuksen piirissä. Mä tähän seuraavalle kalvolle otin vain esimerkinomaisesti kuvankaappaukset tuolta liite 1:stä. Se on toisten tuotteiden osalta hyvinkin pitkä ja yksityiskohtainen lista, eli tuossa esimerkiksi alimpana on täällä tämä puu, joka on, siinä on vain hyvin pikkuinen osa siitä puulistauksesta. Se on hyvin yksityiskohtaisesti määritelty, eli täällä on esimerkiksi puiset maalausten ja tavaroiden kehykset ja sitten pakkauslaatikot, rasiat, häkit ja pytyt muun muassa on mainittu, vaan niin kuin yksi erityistuote. Mutta sitten jos otetaan esimerkiksi soijapapu, niin tässä on koko se soijalistaus, eli siellä ei ole kuin sitten 4 artikkelia. Pavut, myös murskatut ja jauhot ja öljy. Eli tämä vaihtelee vähän tuotteita, että kuinka yksityiskohtaisesti se on määritelty sitten ne tuotteet siellä. Mutta se mikä tässä on hyvä on se, että jos sitä tuotetta, joka on niin kuin markkinoille tuodaan tai jota markkinoilla liikutellaan, niin jos sitä ei löydy tästä listauksesta täältä, niin silloin tämä asetus ei sitä koske. Eli siinä suhteessa tämä on tällä hetkellä niin kuin aika helppo tulkintainen. Mutta lista on tietysti pitkä ja se on osattava käydä läpi ja tunnistettava, että kuuluuko se tuote tänne. Jos täällä katsotaan vaikka naudanlihaa, niin täällä on hyvin niin kuin kattavasti kyllä niin kuin ilmoitettu, että naudanliha jäädytetty, mutta sitten täällä on taas tämmöisiä yksityiskohtia, niin kuin esimerkiksi nahkan osalta, niin täällä on erittelyitä, että millä tavalla se on sitten niin kuin käsitelty. Esimerkiksi tuossa nautaeläinten vuodat, krust käsitellyt, mutta eivät enempää valmistetut. Eli esimerkiksi tuo on hyvä huomata, että jos sinä tuot vuotia tai käsittelet, jalostat vuotia, niin silloin sinä kuulut tähän asetuksen piiriin, mutta jos sinä esimerkiksi tuot nahkasta valmistettuja auton ratteja, niin silloin niitä ei ole täällä lueteltu ja silloin se ei kuulu tähän asetuksen piiriin. No sitten, ketä tämä asetus koskee? Tämä on niin kuin se tärkein ja ensimmäinen asia, kun yrityksessä aletaan miettimään, että aiheuttaako tämä jonkinlaisia vaatimuksia ja liikkeitä. Ensimmäisenä on selvitettävä se oma status ja oma asema tässä asetuksen piirissä. Eli jos lähdetään sieltä helpoimmasta päästä käymään läpi, niin käytännössä tuonti- ja vientiyritykset, jotka tuo näitä asiaan kuuluvia tuotteita, eli noita liitteen 1 luettelemia tuotteita, niin jos niitä tuodaan EU-alueelle EU-ulkopuolelta, niin aina tämä asetus koskee ja aina silloin sen toimijan status on, tai sen tuojan status on toimija. Käydään seuraavassa kalvossa vähän läpi, että mitä tuo toimija tarkoittaa. Eli käytännössä jos näitä tuotteita tuodaan ensimmäistä kertaa kolmannesta maasta EU:n alueelle, niin silloin se yritys on se, joka joutuu olemaan niin kuin selvillä siitä, että miten se on tuotettu ja että se täyttää tämän metsäkatoasetuksen velvoitteet. Tuohon on ottanut esimerkiksi, että puuhuonekalujen tai soijarouheen maahantuoja, jos ne tuodaan EU-alueen ulkopuolelta, niin se on aina rooli on toimija, eli silloin tämän tuojan on selvitettävä se, että metsäkatoasetuksen mukaista on se materiaali tai tuotteet, joita tuodaan markkinoille. No sitten myös yritys, joka saattaa ensimmäistä kertaa näitä hyödykkeitä EU:n alueelle, vaikka ne olisi tuotettu EU:n alueella, eli tämä nyt kaikista eniten koskee varmasti puusektoria, eli jos EU-alueella tuotettu puu hakataan metsästä ja tuodaan markkinoille, niin silloin se tarkoittaa sitä, että se joka sen ensimmäisenä tuo markkinoille, niin se on toimija ja sen on huolehdittava siitä asetuksen mukaisuudesta. Mutta sitten myös esimerkiksi naudanlihan tilamyynti tai tietysti myös teurastamot on niitä, jotka tuo sitä EU-alueella tuotettua naudanlihaa ensimmäistä kertaa markkinoille, niin he vastaa siitä metsäkatoasetuksen velvoitteiden noudattamisesta.
Myös puun hankintamyyjä käytännössä on vastuussa siitä. Toki tällä hetkellä vaikkapa näiden naudanlihan osalta ja puun hankintakaupan osalta on käytäntö se, että jos esimerkiksi metsäfirma, selluyhtiö ostaa hankintapuuta, niin se huolehtii siitä niin sanotun DD-ilmoituksen tekemisestä ja niiden vaatimuksen mukaisuuden täyttämistä. Samoin teurastamot, jos teurastamot ostaa nautaa, niin he vastaa siitä sen naudan tuottajan puolesta. No sitten muutamia esimerkkejä siitä, että ketä metsäkatoasetus voi koskea. Asetuksen luettelemien raaka-aineiden jatkojalostajat, eli jos joku tuo raaka-ainetta, esimerkiksi soijaa, jalostaa siitä vaikka rehua tai elintarvikkeita, niin sitä tämä koskee. No kauppaa käyvät tukut. Näiden rooli on vähän erilainen, katsotaan sitä seuraavalla sivulla, mutta jos asetuksen koskevilla tuotteilla käydään kauppaa, mutta niitä ei jalosteta, niin myös näitä toimijoita koskee nämä velvoitteet. Ne on sitten hieman erilaisia kuin sillä esimerkiksi maahantuojalla. No kotimaisen puun osto-organisaatiot, heitä tämä koskee erityisesti. Siellä on suuria vaatimuksia sille, että on tiedettävä, mistä puu tulee. Ja nautateurastus ja suoramyynti. Ja näistä erityisesti nyt esimerkiksi suoramyynti niin on semmoinen, että jos tila harjoittaa suoramyyntiä, niin siellä on velvoitteita, jotka on niin kuin noudatettava, koska niitä ei sitten se mahdollinen teurastamo ei niistä huolehdi. No ketä tämä ei koske? Kuluttajat on ensimmäinen suuri ryhmä, eli kuluttajat ei ole tämän asetuksen piirissä. Eli siinä vaiheessa, kun tuote siirtyy kuluttajalle, niin velvoitteet lakkaa olemasta. Se on niin kuin yksiselitteinen asia. No sitten on laittanut tuohon yrityksen omaan käyttöön hankitut hyödykkeet, eli tästä kaikista tämmöinen niin kuin kärjistetty esimerkki on se, että jos yritykseen ostetaan kahvia ja se kulutetaan siellä yrityksen kahvihuoneessa, niin tämmöisiä tämä ei koske, eli ei tarvi niin kuin yrityksen jännittää sitä, että nyt meillä on hankitaan kahvia, mutta se käytetään omaan kulutukseen, niin ei tämmöisissä se ei koske. Ja sitten on laittanut tuonne myös semmoisen yhden nyanssin, eli yrityksen käyttämät pakkaukset, kuten esimerkiksi puusta valmistetut kuormalavat ja tämmöiset, jos niitä käytetään sen tuotteen pakkaamiseen ja markkinoille saattamiseen, niin sitä tämä ei koske. No sitten mennään seuraavana tähän yrityksen rooliin, eli käytännössä yrityksen rooli voi asetuksen mukaisesti olla toimija tai kauppaa käyvä, ja näillä on eroja siinä, että minkälaiset velvoitteet on sitten olla perillä tästä tuotteen alkuperästä. Sen lisäksi velvoitteet määräytyy myös yrityksen koon perusteella ja tarkoittaa käytännössä sitä, että suuryrityksillä on tiukemmat velvoitteet kuin sitten mikro- ja pienyrityksillä. Ja se, että miten tämän lain yhteydessä määritellään suuryritys, niin se määräytyy kirjanpitolain perusteella, eli käytännössä tuossa on nuo rajat, yrityksen tase yli 25 miljoonaa tai liikevaihto suurempi kuin 50 miljoonaa tai henkilöstö yli 250, ja näistä jos 2 täyttyy, niin silloin yritys katsotaan suuryritykseksi. Mutta tosiaan mikro- ja pienyrityksillä velvoitteet on lievempiä. No, mikä on sitten toimija ja mikä on kauppaa käyvä? Tuonti- ja vientiyritykset, jotka tuo EU-alueelta ulkopuolelta, eli ensimmäistä kertaa niitä tuotteita EU-alueelle, ne on aina toimijoita. Ja se tarkoittaa sitä, että tämän toimijan täytyy niin kuin varmistaa se ketju ja hankkia se DD, eli due diligence, vakuutusnumero, mutta sitten tämä toinen, eli kauppaa käyvä, eli jos vaikka ajatellaan, että on tukkuri, joka välittää näitä tuotteita, joille on jo saatu tämä DD-numero, niin heidän ei tarvitse muuta kuin välittää se numero eteenpäin. Katsotaan seuraavilla kalvoilla sitä tarkemmin. Tähän laitoin muutaman esimerkin, eli jos tuot puuhuonekaluja, valmiita huonekaluja Indonesiasta, mutta sä tuot ne ensimmäistä kertaa EU-alueen markkinoille, niin silloin sinä olet toimija, riippumatta siitä, että minkä kokoinen yritys on. Mutta sitten jos ostat vaikkapa suklaata EU-alueelta, joka on jo tuotu EU-alueelle jonkun toisen toimesta ja jalostat
siitä joulukarkkeja, joita myyt edelleen sitten tukkuliikkeelle, niin silloin se rooli on kauppaa käyvä, joka sitten tarkoittaa vähän eri asiaa. No tässä on nämä toimijan roolit. Mitä käytännössä mitä sinun on niin kuin huolehdittava, jos sä olet toimija, niin käytännössä ensimmäinen, mitä sinun tehtävä on se, että sinun on järjestettävä ja varmistettava, että sinulla on niin sanottu DD-järjestelmä kunnossa. Eli se tarkoittaa käytännössä sitä, että sinulla on semmoinen toimintajärjestelmä, jolla sinä pystyt saamaan ja tallentamaan ja hankkimaan sen tiedon, jolla varmistetaan, että se tuote ei aiheuta metsäkatoa. Se sisältää käytännössä riskien arvioinnin, eli siellä sinulla on oltava dokumentoituna se, että millä tavalla se tuotteen metsäkatoriski on arvioitu ja millä tavalla se pystytään tarvittaessa todentamaan tai millä tavalla sitä on arvioitu. Ja sitten jos havaitaan, että siellä on vähäistä suurempi riski sille, että se tuotteen tuotanto voi aiheuttaa metsäkatoa, niin sitten myös sen järjestelmä on sisällettävä semmoinen riskien vähentämisen niin kuin suunnitelma, eli että millä tavalla se pystytään estämään ja vähentämään sitä riskiä. Ja toimijoilla on aina oltava tämmöinen DD-järjestelmä. No mitä se tarkoittaa käytännössä? Käytännössä se on dokumentti, jossa kuvataan, että millä tavalla se asia on hoidettu. Se voi olla hyvin yksinkertainenkin järjestelmä. Esimerkiksi jos ajatellaan, että suomalaista puuta hankitaan, joku puuosto-organisaatio hankkii puuta Suomesta, niin käytännössä se järjestelmä on kuvaus siitä, että millä tavalla se puun alkuperä tallennetaan vaikkapa sinne puun järjestelmään, mitä tietoja sinne tallennetaan vaikkapa sen puun alkuperän sijainnista, ja sitten siellä on oltava myös tässä järjestelmässä ja tässä DD-vakuutuksessa, niin siellä on oltava käytännössä lause, joka voi kuulua esimerkiksi näin, että toimija vahvistaa, että asetuksen EU 2023 mukaista asianmukaista huolellisuutta on noudatettu ja riskiä ei ole havaittu lainkaan tai on havaittu vain merkityksettömän alhainen riski. Eli suomalaisen puun osalta se riittää käytännössä, että todetaan, että puu on tullut Suomesta, joka on alhaisen riskin maa, ja sitten sinne on tallennettu ne kuvaukset siitä, että millä tavalla niitä tietoja sitten kerätään, että se varmasti se puu on Suomesta. No käytännössä tähän arvioinnin laajuuteen vaikuttaa se, että mistä se tavara on tulossa, eli asetuksessa alkuperämaat on jaettu 3 luokkaan. Alhaisen riskin maa, eli se on matala riskiluokka on se oikea termi, siihen kuuluu noin 70% maailman maista ja käytännössä kaikki EU-maat ja myös Euroopan maat, Yhdysvallat, Kanada, Kiina. Tällaiset maat on matalan riskin maita, kun sitten taas korkean riskin maita ei tällä hetkellä siellä olla kuin 4. Siellä on Venäjä, Valko-Venäjä, Pohjois-Korea ja Myanmar. Eli ne on määritelty korkean riskin maiksi ja sitten noin 25% maista on keskimääräisen riskin maita ja näihin kuuluu käytännössä Mercosur-maat ja no esimerkiksi Brasilia, Meksiko, Indonesia ja Malesia, joista sitten esimerkiksi öljypalmua tai naudanlihaa on tulossa. Nämä kuuluu siihen keskimääräisen riskin maahan ja siellä on jonkun verran sitten tarkemmin tarkasteltavaa sitä metsäkadon mahdollisuutta, kun laaditaan tämmöistä DD-järjestelmää. No sitten käytännössä, kun tämä järjestelmä on tehty ja kun tämmöinen tuote-erä esimerkiksi ollaan tuomassa maahan, niin on tehtävä tämmöinen sähköinen DD-vakuutus tuolla EUDR-järjestelmässä ja sinne kirjataan sen erän tiedot. Käytännössä se, että mistä se on kotoisin, kuinka paljon sitä on ja mitä tuotetta se on ja sieltä järjestelmästä, kun se on kirjattu, niin saadaan tämmöinen DD-numero, DD-vakuutus 5 numero, jonka sitten on seurattava sen erään mukana eteenpäin. Ja sitten kun se toimitetaan markkinoille, niin tämä DD-vakuutusnumero annetaan sitten ostajalle eteenpäin ja ostaja voi tarvittaessa tarkistaa sillä numerolla, että se vakuutus on tehty. No sitten raportointi. Suuryrityksillä on velvoite raportoida sitten tästä toiminnasta ja tuonnista ja siitä, että minkälainen järjestelmä on luotu, mutta pienyrityksille tämä raportointi on vapaaehtoista.
No entäs sitten, jos seuraavana käydään läpi tämä, että jos olet kauppaa käyvä, eli sä et esimerkiksi tuo maahan, vaan sinä välität esimerkiksi näitä tuotteita EU:n alueelle, niin ensimmäinen tehtävä on tietysti katsoa, että koskeeko asetus, eli verrata tuota liitteen 1 listaa ja niitä omia tuotteita, ja jos ne löytyy sieltä liitteen 1 listasta, niin silloin asetus koskee sinua. No, käytännössä kauppaa käyvä, se tarkoittaa sitä, että sinä ostat vaikkapa raaka-aineita, jalostat niitä ja myyt tuotteita edelleen. Jos sinä käytät ne tuotteet itse, niin silloin sinä et ole kauppaa käyvä. Eli siinä vaiheessa tämä metsäkatoasetuksen vaatimus katkeaa, jos ne tuotteet käytetään itse. Puupuolelta esimerkiksi tulee hyvä esimerkki, jos lämpölaitos ostaa puuta, niin se, joka toimittaa sen puun sinne, on ostanut vaikka metsänomistajalta puuta, tekee sitä haketta ja toimittaa sen lämpölaitokselle, niin se, joka on sen puun hankkinut, niin sitä koskee metsäkatoasetus, mutta se lämpölaitos, kun se polttaa sen puuhakkeen lämmöksi ja myy sen kuluttajalle, niin siellä liitteen 1 listassa ei ole lämpöä, eli silloin tätä lämpölaitosta energiayhtiötä metsäkatoasetus ei enää koske. No, kauppaa käyvä käytännössä se tarkoittaa sitä, että se joutuu keräämään toimijoilta tämän DD-vakuutuksen viitenumeron ja sen yrityksen nimen ja yhteystiedot, jolta se on ostanut sen erän. Mutta siis tärkein on tämä. Huolehdi, että saat erään kohdistuvan DD-vakuutuksen viitenumeron. Ja sitten, jos sinä toimitat eteenpäin sitä tuotetta vaikkapa tukkuun tai jälleenmyyjille, niin se DD-vakuutuksen viitenumero on seurattava sen erän mukaan. Suuryritysten kohdalla tässä on vähän poikkeusta. Ne joutuu tekemään käytännössä niistä eristä uuden DD-vakuutuksen ja saamaan sitten sille niin kuin uuden DD-numeron, mutta pienyrityksillä riittää, että se numero siirretään eteenpäin. No sitten lyhyesti vielä, että mitä tapahtuu, jos ei täytä asetuksen velvoitteita. Tällä hetkellä suurin vaikutus tuonti- ja vientiyrityksille on se, että tavarat käytännössä jää tulliin, jos niillä ei ole tätä DD-vakuutuksen numeroa. Eli tulli joutuu tarkastamaan sen, että metsäkatoasetuksen mukaiset tuotteet, joilla on tullikoodi semmoinen, joita tämä koskee, niin niitä ei voi tullata ilman DD-numeroa. Se on niin kuin konkreettisin vaikutus tällä hetkellä. No, hallituksen esityksen perusteella tämä valvova viranomainen tulee olemaan Ruokavirasto, joka sitten voi valtuuttaa muita asiantuntijoita tai Metsäkeskuksen tai jonkun muun tekemään tarkastuksia. Lakiesityksessä, siinä hallituksen esityksessä on hallinnollisia seuraamuksia, joita voidaan käyttää. Eli tämmöisiä rikkomusmaksuja tai toiminnan keskeyttämistä tai uhkasakkoja, mutta käytännössä tällä hetkellä Ruokavirasto kertoo, että toimeenpanon alkuvaiheessa yrityksiä pyritään ohjeistamaan toimimaan oikein sanktionin sijasta. Ja he kyllä kertoo ihan suoraan, että valvontaan tällä hetkellä on rajallisesti resursseja. No, sitten aikataulu. Millä tavalla tämä asia on edennyt ja millä tavalla se tulee etenemään. Asetushan tuli voimaan jo 2023 kesällä, mutta melkein heti toimeenpanon jälkeen melkein heti sitä voimaantulon jälkeen niin toimeenpanoa lykättiin vuodella. Tällä hetkellä on meneillään jo vahvistettu siirtymäaika ennen sovelluksen alkamista, eli tämän soveltamisen oli määrä alkaa nyt 2025 vuoden loppuun mennessä suurille yrityksillä, ja siihen oli vielä sitten myönnetty mikro- ja pienille yrityksille jatkoaikaa kesäkuun 2026 loppuun asti. Mutta viime viikolla tuli tieto, eli komissio on ehdottanut asetuksen soveltamisen lykkäämistä vuodella. Tämä lykkääminen johtuu siitä, että on ollut suuria ongelmia luoda teknisiä rajapintoja käytännössä sinne EUDR-järjestelmään, jossa näitä numeroita myönnetään ja näitä DD-ilmoituksia tehdään, niin käytännössä semmoiset, joilla eriä liikkuu todella paljon, niin eihän ne voi käsin sinne järjestelmään kirjata näitä tietoja, vaan siellä on oltava tekninen rajapinta, jossa nämä tiedot siirtyy. Ja näiden järjestelmien luominen on ollut käytännössä niin hidasta
ja se EUDR-järjestelmä ei todennäköisesti myöskään pysty vastaanottamaan kaikkea tietoa, niin sen takia tällä hetkellä komissio on esittänyt, että toimeenpano lykätään vuodella. Ja se on siis tällä hetkellä vielä esitys, se vaatii parlamentin hyväksynnän. Todennäköisestihän se saadaan tai parlamentti se hyväksyy, niin käytännössä silloin asetuksen soveltaminen alkaa vasta joulukuussa 2026. Eli tämä on aivan uusi tieto tässä tämän osalta. No, vaikka lykkäys on jo tiedossa, niin silti kannattaa valmistautua, miten se käytännössä tapahtuu. Ensimmäinen tehtävä yrityksellä varmasti on selvittää se, että kuuluuko tähän asetuksen piiriin. Ja mikäli kuuluu, niin kannattaa aloittaa se DD-järjestelmän kehittäminen, eli selvittää, että minkälaiset vaatimukset sillä on ja millä tavalla yrityksen omat järjestelmät esimerkiksi taipuu tällä hetkellä vai vaatiiko ne jonkinlaisia muutoksia. Keskimääräisen riskin maista, eli käytännössä EU-alueelta, Kiinasta, Pohjois-Amerikasta alkavien toimitusketjujen varmentaminen voi olla yksinkertaista, ei välttämättä, mutta voi olla. Mutta sitten jos mennään tuonne keskimääräisen riskin maihin, eli esimerkiksi Brasiliaan, Mercosur-maihin, niin siellä se järjestelmävaatimukset, eli se, että millä tavalla pystytään todentamaan se, että se ei aiheuta metsäkatoa, niin se voi tarvita melkoista jumppaa. Käytännössä on selvitettävä sopivia sertifikaatteja tai muita toimenpiteitä, joilla se voidaan todentaa se metsäkatoasetuksen mukaisuus, ja se voi vaatia selvitystyötä ja dokumentointia. Eli nyt käytännössä vuosi aikaa, hyvin todennäköisesti, vielä ei tietysti ole varmuutta, mutta noin vuosi tuli lisää aikaa, ja tämän jumpan tekemiseen se ei välttämättä, se saattaa kuulostaa peikolta. Yksinkertaisissa tapauksissa se voi olla ihan helppo homma, mutta vaatii ensinnäkin perehtymistä, ja toisaalta muun muassa se liite 1 lista päivittyy koko ajan, sitä tulee seurata. Eli jos tuntuu, että tämmöisen toiminnan järjestäminen tai tämän tiedon hankkiminen on haastavaa tai siihen ei yrityksestä löydy resurssia, niin meillä Envitec Poliksella me seurataan tätä tilannetta ja meiltä kyllä sitten apuja tähän löytyy, mutta